No, tervehys, tervehys ja lämpimästi tervetuloa Onneni on olla sarjan tämänkertaiseen jaksoon, jossa mulla on ilo ja kunnia saada mun opettaja Lars Granskog kaveriksi. Ja meillä on tänään puheenaiheena parisuhteet. Ja me keskustellaan Larsin kanssa tänään tämmöisestä tavasta ajatella, joka on auttanut monta parisuhdetta pelastumaan, jopa sellaisissa tilanteissa, kun kumppanit itse on jo menettäneet toivonsa ja luovuttaneet. Tervetuloa, Lars. Kiitos Pirjo. On oikein mukava tulla tänne puhumaan sun kanssa hetken aikaa. Kiva juttu. Kerrotko, miten tämä, kun me ollaan joskus aikoinaan mietittiin, kun sä opetit mulle tätä tapaa ajatella, niin mietittiin, se oli silloin oli vihanhallinta, mutta sitten se muuttui rauhallistamiseksi, niin mikä näiden niin kuin, termien takana on, että voitko vähän avata niitä ihmisille, että mistä oikein on kyse? Joo, no oikeastaan siis sanotaan käytännössähän kaikkein eniten mä teen työtä ihmisten kanssa, jotka riitelee tai suuttuu enemmän kuin mitä nyt on niin kuin terveellistä. Sä tiedät, että melkein jokaisessa parisuhteessa ennemmin tai myöhemmin tulee tämmöisiä hetkiä, jossa suututtaa ja on riitoja enemmän tai vähemmän pitkiä. Niin. Ja Se sika teki taas jotakin, eikö vaan? aivan oikein. Että mulla olisi kaikki ihan hyvin, mutta kun toi. Niin, kyllä. Että tämähän on se ongelma. Ja tämä on tämmöinen yleismaailmallinen ongelma. Ei se ole pelkästään suomalaisille, vaan se on kaikkialla maailmassa tämä sama ongelma. Että on jollakin tavalla tämmöinen testi, joka me joudutaan käymään läpi. Kaikki on hirvittävän hyvin ennen kuin me muutetaan yhteen. Mutta sitten kun me muutetaan yhteen, niin siihen menee päiviä tai viikkoja tai kuukausia, mutta aika nopeasti tulee nämä ensimmäiset riidat. Sen takia, että toinen niin kuin toimii väärin, sanoo väärin, tekee väärin. Ja sitten me oikein niin suuttumisen häneen. Joo, ja se on totta. Ja silloin, kun lähdetään avaamaan tätä auki, niin ihmisellä tulee yleensä semmoinen suojelumekanismi päälle, että niin kuin, koska mun täytyy pitää omia puoliani. Minua ei kohdella ihan millä tavalla tahansa, mutta tästäkään ei ole tavallaan kyse siitä, että on totta kai, että eihän meidän tarvitse sallia ihan minkälaista kohtelua tahansa, mutta tämä ei ole se pääpointti. Joo, ei ole ollenkaan. Ja tässä on kysymys siitä, että heti kun me lähdetään tälle tielle, niin mitä mä nyt niin kuin opetan ihmisille, niin me lähdetään oppimaan uuden tyyppinen ajattelu. Tässä on nimittäin sillä lailla, että me ollaan opittu meidän vanhemmilta sen tyyppinen ajattelu, joka aina vie meidät aika auttamattomasti riitoihin ja suuttumisiin. Ja riippuen nyt siitä, että onko isä tai äiti, kumpi on ollut kuumakalle ja suuttunut herkästi ja sillä lailla, niin me ollaan kopioitu pikkulapsesta saakka niin kuin häntä. Ja tämä on niin kuin mua ihmetyttänyt kaikkina näinä vuosina. Mä olen nyt tässä 20 vuotta tehnyt tätä, että kuinka se istuu voimakkaasti ihmisessä vaikka kuinka kauan aikaa. Että se vasta saadaan pois sillä lailla, että ihminen ikään kuin jotenkin oivaltaa, että hei, että ehkä tässä on jotakin niin kuin vikaa tässä mun ajattelussani, kun tämä koko aika toistuu riippumatta siitä, että kuinka monta kertaa mä menen uuteen parisuhteeseen, niin aina ennen pitkään niin tuossa toisessa on jotakin vikaa. Kyllä, ja se niin kuin, mikä mun mielestä tässä on tosi herkullista tässä tavassa ajatella, on se, että vaikka meillä olisi ollut vuosikymmeniä tämä tämmöinen ajattelu, tämmöinen opittu ajattelu, että aina on joku muu, joka on syyllinen siihen, että miltä minusta tuntuu, niin kun me vähän muutetaan sitä näkökulmaa ja autetaan ihmisiä näkee se heidän oma elämäntilanteensa hieman toisenlaisesta näkökulmasta, niin se muutos saattaa olla tällainen näin. Se on juuri näin. Ja nyt sitten kun sä otit esiin tänne, että mikä on tämä rauhallistuminen ja rauhallistuminen, niin se tarkoittaa nimenomaan sitä, että kun me ollaan sitten omaksuttu tämä uusi ajattelu riittävän pitkälle, niin tapahtuu valtava muutos. Ja se on yleensä hirveän fyysinen, että ihminen oikeasti niin kuin tuntee tämmöistä, kun mä sanoisin, niin kuin
suorastaan niin kuin järkytyksen siitä, että kuinka mä oon voinut tehdä tuolla tavalla kaikkina näinä vuosina. En mä ikinä enää halua tehdä sillä lailla. Tarkoittaa siis sitä, että miten on sanonut ja toiminut niin kuin erilaisissa tilanteissa. Jos on sitten syyttänyt tietenkin toista ja toinen on syyttänyt taas tätä toista. Eli Joo, niin kaikki muuttuu erittäin voimakkaasti ja silloin tämä rauhallistuminen on tapahtunut. kyllä, näin Jos mä just, saan, että jos mä saan kertoa pienen, joo, mulla oli tässä viime syksynä, aloin tekemään töitä niin kuin yhden pariskunnan kanssa, joku oli ollut nyt naimisissa mitä 25 vuotta, 30 vuotta ehkä. Ja he oli niin kuin kaikkina näinä vuosina oli riidellyt. Ja nyt alkoi tuntumaan siltä, että nyt ei oikein enää jaksa. Ja tässä tapahtui sillä pikkuhiljaa edistymistä, kunnes sitten tuli tämmöinen hetki, että molemmat voi oikein erittäin huonosti, kun me tavattiin. Ideana on se, että me tavataan niin kuin joka viikko kerran puoleksitoista tunniksi ja sillä lailla pikkuhiljaa niin kuin viedään tätä eteenpäin. Ja sitten Herra sanoi niin kuin mulle, että hän on ajatellut, että kyllä hän nyt muuttaa niin kuin ihan toiseen asuntoon, että ei hän halua erota, mutta ei hän jaksa tätä hommaa. Ja molemmat oli erittäin ahdistuneita. Mä sanoin heille, että tämä on hirveän hyvä, että te olette nyt noin ahdistuneita, että nyt me ollaan kauhean lähellä tätä, mitä mä kutsun rauhallistamiseksi. Ja kuinka ollakaan, seuraavalla kerralla kun tavattiin, niin ääni oli aivan toisenlainen. Oli tapahtunut jotakin ihan valtavaa. Ja nyt niin kuin he molemmat oli aivan täysin superonnellisia siitä, että nyt ei ole yhtään mitään niin kuin riitaa enää. Ja, ja tämä tapahtui tuossa, mitähän se voisi voinut olla, tammikuun aikana ehkä. Ja nyt sitten tässä ehkä 2-3 viikkoa sitten mä soittelin sinne rouvalle ja kyselin, että onko tämä pysynyt vielä. Joo, kaikki on ihan täysin erilaista tämä elämä. Ja nämä on niin tosi palkitsevia asioita, kun näkee, että tässä on oikeasti tapahtunut tämmöinen muutos. Ja kysymys on ainoastaan siitä, että me muutetaan vähän ajattelua. Se ei ole millään tavalla radikaali, ja siis kaikki, jotka kokee tämän, niin huomaa, että tämä toinen tapa ajatella on huomattavasti oikeampi tapa. Ja sitten se nimenomaan tukee sitä, että meidän ei tarvitse lähteä sinne riitaan. Koska jos me lähdetään riitaan ja suutumme, kaikki suuttuminen ja huutaminen ja riitely, niin sehän on niin kuin sitä, että me yritetään ohjata toista pelolla. Me huudetaan niin kovaa ja ollaan kauhean aggressiivisen näköisiä, niin silloinhan toinen pelkää, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu, jos ei alistu ja tee ihan just niin kuin toinen sanoo. Ja eihän me tätä haluta. Tätähän me tehdään niin kuin lapsillemme melkein koko aika. Aikuiset ei niin helposti niin kuin alistu siihen, mutta lapsethan alistuu tietenkin, koska he on täysin riippuvaisia meistä. Ja heti kun ihminen niin kuin oivaltaa sen, että joo, tämähän on se tilanne, että mä yritän niin kuin pelotella vasta tottelemaan mua, niin eihän hän halua tietenkään käyttää enää pelkoa tämmöiseen tarkoitukseen, ja niin ollen niin kuin se loppuu siihen paikkaan. niin. Ja tämähän on niin kuin tämän ajattelun muutoksen valtava voima. Joo. Miten sä sanoisit, Lars, sitten siihen niin, että kun ajatellaan, että se lähtötilanne, että missä ihminen, niin kumppanit syyttää toisiaan, että meillä menisi muuten hyvin, mutta kun toi tekee toistuvasti aina näin ja jättää tekemättä sovitut asiat ja niin edelleen, niin jos ajatellaan, että kun se kääntyy siihen kokonaan, että unohdetaan ne syylliset ja lähdetään ratkaisemaan sitä, että hei, että nyt on tämmöinen tilanne meillä, että miten me päästään tästä ulos, että mitä sinä tarvitset, mitä minä tarvitsen, jotta me saadaan tämä ratkaistua, niin haluaisitko sä vähän avata, että mistä näissä tarpeissa on oikein kyse? Niin, no kato, tilannehan on käytännössä se, että meillä kaikilla ihmisillä ensinnäkin on vaan samat tarpeet. Et kun me aletaan niin kuin tajuamaan niin kuin meitä itseämme ja toisia ihmisiä tarpeiden kautta, eli että
että kaikki mitä me sanotaan tai tehdään, se aina liittyy johonkin tarpeeseen meille. Mutta siis elämähän on tehnyt tämän tietenkin vähän haastavaksi meillä, että me ei pystytä suoraan havainnoimaan mitään tarvetta itsessämme tai toisessa. Meidän täytyy aina päätellä se. Mutta koska kaikilla ihmisillä on samat tarpeet, niin mehän pystytään niin kuin tunnistamaan ja oppii ymmärtämään toisiamme nimenomaan niiden tarpeiden kautta. Ja nythän meillä tietenkin myöskin elämä tekee niin kuin elämän tekee haastavammaksi se, että meillä on niin kuin usein erilaisia tapoja, toimintatapoja, millä me yritetään tyydyttää nämä tarpeet. Mutta koko aika on meidän oman tarpeen tyydyttäminen on aina kaikkein tärkein. Ja tämä kun me pystyttäisiin nyt vielä niin kuin mittaamaan nämä tarpeet, kuinka hyvin ne tulee tyydytettyä. Ja sitten tajuta se, että eihän me olla jonkinlaisia staattisia ihmisiä, vaan me ollaan dynaamisia. Me ollaan alati muutoksessa. Me koko aika muututaan enemmän tai vähemmän. Ihan joka ikinen meistä. Ja me voidaan tietenkin ohjata sitä muutosta sellaiseen suuntaan, että me opitaan toimintatapoja, jossa omat ja toisen tarpeet tyydyttyy paremmin ja paremmin koko ajan. Niin tämähän on niin kuin se suuri maaginen juttu niin kuin näiden tarpeiden kanssa, että normaalisti me ei ymmärretä niitä eikä tajuta niitä eikä ajatella ollenkaan, että niillä olisi mitään oleellista merkitystä. Mutta itse asiassa ihan kaikki, mitä me tehdään tai sanotaan, niin se aina lähtee jostakin tarpeesta, mikä meillä on. Tämä on valtava niin kuin oivallus, kun me päästään niin pitkälle, että me opitaan tuntemaan tarpeet riittävästi, että me nähdään ja ymmärretään tämä. Että tämä niin kuin tarpeesta mun mielestä, niin se on oleellisin asia, mikä on. Ja mä sanoisin nyt jo tässä liittyen niin kuin sun Pirjo-toimintaan, että kun kaikki meidän tarpeemme tyydyttyy kohtalaisen hyvin, niin silloinhan me ollaan onnellisia. Mm. Onnihan on täysin riippuvainen siitä, kuinka hyvin meidän tarpeemme tyydyttyy. Ja monessa parisuhteessahan se on sillä lailla, että ehkä toisen tarpeet tyydyttyy kohtuullisen hyvin, mutta sitten toisen ei ollenkaan. Tai ainakin jotkut tarpeet ei ollenkaan tyydyty. Näinpä. Ja sitten me ei olla opittu niin kuin itse asiassa kuuntelemaan ja näkemään ja olemaan sillä tavalla yhteydessä toisiimme, että me nähtäisiin, että tämä asia on näin ja voitaisiin tehdä jotakin sille. Mm. Ja nyt kaikki tämä tulee sitten automaattisesti. Mä haluan sanoa sen, että kato, tässähän on se suuri juttu, että jos me nyt mennään terapiaan, niin me voidaan opetella sitä, että miten me voidaan toimia jossain tilanteessa eri tavalla. Eli me keskitytään niihin toimintatapoihin. Me yritetään löytää sellaisia toimintatapoja, jotka ei niin kuin häiritse toista ihmistä niin paljon. Mutta nyt mä väitän näin, että meidän ei tässä menetelmässä, tai mä haluan nähdä sitä menetelmänä, se on ajattelutapa. Tässä uudessa ajattelussa, jota mä kutsun tarvekeskeiseksi ajatteluksi, siitähän on kysymys. Niin. Siinä tämä kaikki tulee ihan automaattisesti. Heti kun me opitaan ymmärtämään näitä tarpeita ja tunnistamaan niitä, niin me tiedetään jo automaattisesti, että miten meidän kannattaa toimia, jotta saadaan tarpeet tyydytettyä. Siinä mielessä on ihan mieletön juttu. Tämä ei ole mikään tällainen läpihuutojuttu. Meidän täytyy ihan oikeasti tehdä töitä ennen kuin me saadaan nämä tarpeet sillä tavalla, että me ymmärretään ne. Kyllä tämä on just näin, että tosiaan se näkökulman muutos on tällainen näin, että se tapahtuu heti ja ihminen yleensä siinä hetkessä saattaa jopa tuntea huonoa omaa tuntoa, että miten mä oon ollut näin sokea. Kyllä. Tällä lailla. Mutta sitten niinku arjessa voi tulla eteen semmoisia tilanteita, että hei, että no miten tämä tässä soveltuu. Ja tämän takia, niinku, että ihminen on niinku pulassa, että hei, että no kyllä se tässä tilanteessa nyt on vaan syypää, eikö ookin Lars? Ihan varmasti et voi keksiä mitään tähän näin. Mutta sitten kun tähän sitä valmennusta tarvitaan, että me kyllä. opitaan niinku ymmärtää ja niitä elämän eri tilanteita, mitä tulee vastaan, jotta se uusi ajattelutapa pääsee juurtumaan sinne syvälle. Joo, Ja kyllä. siitä tulee se ensisijainen, automaattinen
tapa nähdä asiat. Niin kun ajatellaan sitä oppimista, niin tässä on niin kuin 2 eri vaihetta. Ensin niin kuin opitaan niin kuin nämä perusasiat tässä, että miten me ollaan ylipäätänsä niin kuin sellaisessa tilanteessa, että suuttumiset ja riidat on aika lähellä niin kuin meitä. Ja sitten kun me opitaan ymmärtämään, mistä se johtuu, niin sitten opitaan niin kuin näitä tarpeita ja yritetään ymmärtää, että mistä tarpeista nämä lähtee. Ja eihän nämä ole mitään ihmeellisiä asioita, nämä on aivan jokapäiväisiä asioita, jotka on täysin niin kuin arjessa mukana meillä ihan koko ajan. Eli kuulluksi tuleminen, arvostetuksi tuleminen ja nähdyksi tuleminen, kaikki tämmöiset asiat, niin kuin, jotka ei käytännössä niin kuin hyvin usein ollenkaan täyty. Että kun sanotaan, että kuulluksi tuleminen, niin joo, kyllähän mä kuulen, mitä sä sanot. Mutta eihän se ole ollenkaan kysymys siitä, että onko me oikeasti siinä ajatuksissa mukana, että mitä sille toiselle ihmiselle on tapahtunut ja miten hän ajattelee sen, kun hän kertoo mulle. Ja teenkö mä semmoisia kysymyksiä, että hän ymmärtää, että mä oikeasti niin kuin ymmärrän häntä ja ymmärrän sitä tilannetta. Jos mä en tee, niin todennäköisesti mä en kuuntele. Mä vaan odotan, että hän lopettaa puhumisen, että mä saan sanoa taas omat sanomiset. Ja Näin. useinhan on sitä, että juupas eipäs, eli toisin sanoen, onko sä oikeassa vai onko sä väärässä. Koko aika haetaan sitä, että millä tavalla niin kuin toinen sanoo jotenkin väärin, tekee väärin, ajattelee väärin. Ja sitten otetaan niin kuin kiinni siitä ja yritetään keskittyä enemmän siihen. Ja nyt sitten tämä tapahtuu ihan täysin toisella tavalla, että kun me ollaan opittu tämä uusi ajattelu, tarvekeskeinen ajattelu, niin silloin me ei keskitytä siihen, mitä toinen tekee väärin, vaan me keskitytään siihen, että mikä tarve hänellä on, joka saa hänet nyt sanomaan noin. Ja kun tämä menee niin, että me voitaisiin kysyä toiselta, että hei, että mikä tarve sulla nyt on, kun sä sanot noin. Ei toinen tiedä. Ei mekään tiedetä, jos joku yhtäkkiä kysyy meiltä, että mikä tarve nyt on. Eli meidän tarvitsee olla oikeasti, niin kuin, kun mä sanoisin, niin kuin valistuneita tähän niin kuin tämän tyyppiseen ajatteluun, että nämä tarpeet on ne, jotka meitä ohjaa oikeasti. Kyllä. Ja toisaalta se on helppo ymmärtää, että jos meidän tarpeemme on tyydyttyneitä, niin totta kai me ollaan onnellisia. Ei me tarvita yhtään mitään enempää. Niinpä, niinpä. Ja nyt kun ajatellaan, että kesäkuun alku ihan alussa, itse asiassa tarkalleen on 4. päivä kesäkuuta, ja Suomen kesä on otollista aikaa naimisiin menolle ja ihanille häille. Ja siellä ihmiset on yleensä, totta kai varmasti sinnekin häiden suunnitteluun ja hääpäivään saattaa liittyä paljon semmoista kiristynyttä tunnelmaa ihmissuhteissa ja mahdollisesti jopa hääparin keskenkin, että sun pitää sitten olla just näin. Niin, mitä vinkkejä sä antaisit tuoreille hääpareille? No tiedät sä, mä annan tämmöisen vähän huonon vinkin, tai siis epämiellyttävän vinkin, eli jos te olette nyt oikein onnellisia ja kaikki on oikein hyviä ja te olette löytänyt maailman ihanimman ihmisen, kenen kanssa asua ja jakaa elämänsä, niin odottakaa vaan vähän, niin tämä muuttuu. Koska käytännössähän tämä on sillä lailla, että Suomessakin menee noin 30 000 ihmistä, ei ihmistä, vaan siis pariskuntaa naimisiin joka vuosi, ja niistä suurin piirtein puolet eroaa niin kuin ihan 2-3 vuoden sisällä. Että mikä nyt sitten muuttaa tämän valtavan onnen, mikä on siinä naimisiin menohetkellä, niin siihen, että yhtäkkiä ollaankin niin kuin kauheimpia vihamiehiä keskenään. No se on nimenomaan se, että on tullut liikaa riitaa ja suuttumista. Kyllä, ja yksi tietenkin semmoinen on lapset, että kun alkaa tulla lapsia, niin se, että kun on tunnettu, pariskunta on tuntenut toisensa niinkö puolisoina, mutta ei vanhempina. Ja se lapsen tulo maailmaan, se on niin iso juttu, että Kyllä, sekin usein voi johtaa eroon. Mutta sielläkin on takana just tämä näin, että jos niin kun ymmärrettäisiin nämä tarpeet, niin hyvin todennäköisesti
useilta eroilta vältyttäisiin. Siis itse ainakin haluan sanoa sen tässä näin, että on tilanteita, joissa se ero todellakin on tarpeen, että ei ole reittiä ulos, mutta valtaosassa, veikkaisin, että Suomessakin tippuisi avioeroluvut radikaalisti, jos ihmiset omaksuisi enemmän tätä tapaa ajatella käyttöön. Ihan Siis aivan samalla lailla kuin ehdottomasti. jos rinnastetaan jonnekin koulukiusaamisiin, niin epäilen, että kun jos koulussa opetettaisiin tätä tapaa ajatella, niin koulukiusaamisten määrä vähenisi radikaalisti. Joo, mä olen aivan samaa mieltä. Näin se on tietenkin. Niitähän on maailmalla jonkun verran niin kuin tämmöisiä kouluja, joissa tätä opetetaan. Ja nyt mulla on vähän huonosti tilastoja sieltä, että kuinka hyvin tämä on toiminut siellä. Ruotsissa esimerkiksi niitä on ainakin Tukholman alueella toimii yksi, jossa tämä on hyvin keskeistä. Sinähän tähän niin kuin maailmalla tunnetaan NVC:nä, Non-Violent Communicationina. Eli tämmöinen psykologian tohtori kuin Marshall Rosenberg kehitti tämän 70-80-luvulla ja on sitten niin matkustellut maailmaa ympäri ja opettanut näitä asioita. Ja minä nyt olen ollut onnekas sillä lailla, että mä pääsin heti mukaan kuvioihin silloin, kun Marshall Rosenberg tuli Suomeen ensimmäistä kertaa. Sitten niin kuin parikymmentä vuotta kaiken kaikkiaan niin kuin minä ehdin opetella tätä, ja nyt olen jo ehtinyt parikymmentä vuotta valmentaa yksittäisiä ihmisiä ja pariskuntia niin tässä, vaan hirvittävän hidastahan tämä on tietenkin, että eihän näitä nyt yksi ihminen niin kuin kerkii kauhean paljon saamaan per vuosi opetettua, ja kaikkihan ei ole niin valmiita kuitenkaan muuttumaan. Että jos ei molemmat ole halukkaita niin kuin muuttua, usein niin kuin ihmiset tulee niin kuin tämmöiseen valmennukseen sillä lailla, että kunhan mä saisin tuon kumppanini muuttumaan, niin silloinhan kaikki olisi ihan hyvin. Että sitten ei olisi niin kuin yhtään mitään, mutta siis se on ihan väärä lähestymistapa. Mä kyllä yritän sanoa kaikille, että tässä pitää olla niin kuin avoin sille, että nyt niin kuin me kumpikin muutumme. Ja jos tämmöinen halu ja tavoite ei ole niin kuin olemassa, niin sittenhän tästä ei oikein niin kuin hyvää seuraa. Että jos toinen oppii tämän oikein hyvin, niin sehän riittää kyllä, koska hänhän pystyy niin kuin suhtautumaan asioihin niin, että ei tule koskaan riitaa. Hän ei ole koskaan niin kuin riidan kumppanina. Mutta se vaatii jo aika hirveän paljon, että niin paljon helpompaahan se on sitten, että molemmat ryhtyy kiinnostuksen myötä opettelemaan yhdessä. Se oppiminen tapahtuu hirveän paljon nopeampaa. Kyllä, näin just. No miten sitten Lars, niin jos on tällainen tilanne, että kumppanit on päättäneet jo erota, niin onko niin kuin tästä valmennuksesta hyötyä semmoisille ihmisille? No ensinnäkin mä sanoisin näin, että ihan kenelle tahansa ihmiselle on hyötyä tästä valmennuksesta, koska me ei voida millään tavalla välttää kommunikaatiota ja yhteyttä niin kuin toisiin ihmisiin, niin tämähän auttaa niin kuin meitä valtavasti niin kuin kaikissa yhteyksissä. Että se ei nyt tarvitse olla pelkästään parisuhde, vaan ihan kaikki työpaikalla ja harrastuksissa ja ihan missä tahansa, missä me ollaan niin kuin yhteydessä muihin ihmisiin. Et siinä suhteessahan siitä on aina hyötyä. Mutta totta kai siis sehän on ihan selvää, että kun nyt pariskunta joko on riidellyt nyt muutamia vuosia tai jopa vuosikymmeniä, yhtäkkiä huomaa, kuinka typerää se on se riitely, koska siellä ei ole oikeasti niin kuin mitään aihetta niin kuin riidellä, kun pystytään näkemään se, että kysymys on kuitenkin siitä, että mitä sä haluat, mitä mä haluan. Tai tarvitsen on ehkä parempi sanoa, kun mä voin haluta vaikka mitä, mutta niin se ei ole välttämättä ollenkaan niin kuin mun tarpeeni. Kun me saadaan selville tämä niin kuin ja ollaan kiinnostuneita omista ja toisen tarpeista ja yritetään myöskin niin kuin toimia ja tehdä asioita sillä tavalla, että otetaan toinen huomioon koko aika kaikessa, mitä me tehdään, niin
niin miksi eihän, mikä syy siinä olisi sitten erota? Ei tietenkään yhtään mikään, koska ei se voi tulla niin kuin paremmaksi niin kuin missään muuallakaan, jos kun tulee seuraava parisuhde, niin se pitää taas aloittaa niin kuin ihan alusta, koska kyllä ne riidat sinnekin tulee. Joo, kyllä, kyllä. Ehkä sillä lailla ajattelisin, että jos niin kuin pariskunta on päättänyt erota ja päätyy eroon, että se on niin kuin hyvä asia heidän suhteen se ero, niin se, että kun näkee valitettavan usein semmoisia riitatilanteita sitten, että silloin kun on lapsia, yhteisiä lapsia, niin kaikki nämä tapaamiseen liittyvät asiat, elatukseen liittyvät asiat, ositukseen liittyvät asiat, kaikki tämmöiset näin, niin voi niin kuin hiertää väliä. Perhejuhlat, niin voi olla tosi pahoja paikkoja, niin nämä on silleen, niin kuin, että itse suosittelen tosi vahvasti, että jos se, niin se ex-kumppani aiheuttaa semmoista niin oloa, niin ehdottomasti niin tästä ajattelutavasta on hyötyä, koska silloin sä lakkaat ottamasta niitä asioita henkilökohtaisesti, mitä sen eksän puolelta tulee. Niin se on Joo. jo niin kuin semmoinen iso askel siihen rauhaan. Niin, ja mä sanoisin sillä lailla, että jos sä ajattelet, Pirjo, että jos koko tämä yhteiskunta niin kuin oppisi tämän ajattelutavan niin kuin sillä lailla koulussa ja vanhemmilta, niin tämä maailma olisi aivan toisen näköinen kuin mitä se on nyt. Ei olisi koulukiusaamisia, ei yhtään mitään tämmöisiä. Me ei voida tietenkään välttää sitä, etteikö niin kuin ole aina mielenterveysongelmia varmaan tulee olemaan. Ja sanotaan, että mielenterveydellisistä syistä niin kuin joku voi olla vaarallinen yhteiskunnassa niin kuin toisille ihmisille. Ja silloinhan tietenkin täytyy katsoa, että tämmöiset yksilöt ei voi jatkaa niin kuin normaalia elämää siellä, koska pitää yrittää luoda, niin kuin yhteiskunnan pitää luoda niin kuin turvallisuutta yhteisölleen, muutenhan se ei ole kenellekään niin kuin hyvä asia, koska turvallisuus on yksi erittäin tärkeä tarve niin kuin meille kaikille. Et Kyllä. siinä mielessä niin kuin, ja kato, tässähän nyt on tämä suuri ongelma, että nyt sitten kun pariskunta on elänyt jo muutaman 10 vuotta niin kuin yhdessä ja on lapsia, jotka on kohtapuolin niin kuin aikuisia, niin nehän on opettanut näille lapsilleen ihan samat asiat, mitä ovat itse oppineet, ja lapset taas toteuttaa tätä samaa, mitä vanhemmatkin on omilta vanhemmiltaan oppinut. Eli riidat jatkuu seuraavaan sukupolveen, ja tämä on niin kuin se kaikkein huonoin juttu. Eli yksi erittäin tärkeä motivoiva tekijähän on se, että jos teillä on pieniä lapsia, niin pian kuin suinkin niin kuin tämän tyyppinen niin kuin koulutus, mitä me nyt niin kuin Pirjon kanssa tässä tehdään, niin auttaa siihen, että ainakin niin kuin säästytään siltä, ettei tarvitse seuraava sukupolvi käyttäytyä samalla tavalla ja joutua samoihin ongelmiin kuin missä me ollaan itse oltu. Näinpä, tämä, koska mehän vanhempina halutaan aina parasta lapsille. Joo, Vaikka eihän me toki tiedetä, että onko se, mitä me ajatellaan parhaaksi, niin onko se sen lapsen kannalta paras. Mutta niin. kuitenkin tämä tapa ajatella niin tuo ja lisää sitä sisäistä rauhaa ja mahdollistaa tavallaan sille lapselle sen, että silläkin on paremmat eväät parisuhteissa ja töissä ja elämässä ylipäätään, kun ei ota asioita henkilökohtaisesti ja näkee asiat niin kuin tarpeiden kautta. No, Joo. mut miten Lars, miten sä neuvoisit sitten ylläpitämään ja vahvistamaan läheisyyttä ja yhteyttä pitkässä parisuhteessa? No kuule, tämä on aika mielenkiintoinen asia, että nyt kun mä ajattelen tätä hetkeä ja vertaan sitä niin kuin tuonne sanotaan 10 vuoden taakse esimerkiksi, niin on valtavan suuri ero. Eli siinä suhteessa on valtavan suuri ero, että hyvin pitkään niin kuin mä oon valmentanut sillä tavalla, että sitten kun tämä homma on ohi, niin se on ohi. Ja sitten se on kaikesta itse kiinni niin kuin se, että haluaako jatkaa tätä, koska jos vaihtaa taas takaisin ajattelunsa siihen samaan vanhaan
mitä mä kutsun syyllistäväksi ajatteluksi, niin samat ongelmat tulee taas eteen. Niin nyt me ollaan rauhallistamossa kehitelty siis tämä tämmöinen väline, missä me pystytään mittaamaan tämä, että kuinka hyvin tarpeet tyydyttyy. Taikka jos me halutaan käyttää siitä onnellisuusmittarisanaa, niin sitten me mitataan, että kuinka onnellisia me ollaan. Se lopputulemahan on ihan sama muuten siinä suhteessa, että onnellisuus koostuu niin kuin näistä eri tarpeiden, miten hyvin eri tarpeet tyydyttyy. Ja sen takia on hirveän tärkeää, että me voidaan mitata niitä aina välillä. Ja sitten tämä sama työkalu niin kuin käy sitten myöskin siihen kehittämisvälineeksi, että kun me löydetään semmoinen tarve, jossa selvästi niin kuin on varaa saada niin kuin aikaiseksi jotakin parempaa, niin silloin me mietitään ja keskustellaan keskenämme, että miten nyt voitaisiin toimia eri tavalla niin, että tämä tulee huomioitua. Ja tämä on nyt mun mielestäni se aivan superhieno työkalu, koska aikaisemminhan me ei olla voitu mitata millään tavalla näitä tarpeita ja tarpeiden tyydyttämistä tai onnellisuutta ja kuinka onnellisia me ollaan. Ja nyt me voidaan. Ja sitten me voidaan samalla käyttää sitä sellaisena, että me ideoidaan uusia toimintatapoja, joita käyttämällä ja kokeilemalla me saadaan koko ajan tämä yhteiselämää menemään niin kuin eteenpäin. Ja nythän tietenkin eihän se yhteiselämäkään ole niin kuin millään tavalla parisuhteessakaan niin kuin tämmöinen staattinen tila, vaan se muuttuu. Asiat muuttuu, kun me ikäännymme, niin me käydään läpi erilaisia jaksoja elämässä, kun siirrytään niin kuin työelämästä niin eläkkeelle, niin se on ihan valtava muutos ja tähän pitää niin kuin jotenkin valmistautua. Ja mikä voisi olla sitten sen parempi kuin, että me katsotaan, että miten tarpeet tyydyttyy sitten eläkkeellä. Eli mä ehdottaisin, että sitä työkalua käytettäisiin sitten niin kuin sanotaan muutaman kerran vuodessa ja sitten koko aika niin kuin oltaisiin niin kuin kehittämässä vähän eteenpäin niin kuin tätä omaa elämää niin, ettei se jämähtäisi niin kuin johonkin niin kuin tämmöiseen rutiiniin, joka yleensä on niin kuin semmoinen, joka tappaa kaiken intohimon ja tämmöisen hyvän niin kuin elämästä. Pitää koko aika olla niin kuin jotain tekemässä ja kehittämässä eteenpäin. Kyllä, tuo on tosi tärkeä pointti toi intohimon tappaminen, koska niinhän siinä käy, jos on niinku riitaa koko aika. Mutta sitten niinku pitkissäkin parisuhteissa on mahdollista pitää yllä sitä intohimoa, kun se ajattelumalli on siellä kunnossa. Ja Joo, sitten mitä tulee pitkiin parisuhteisiin ja niihin muutoksia, toi työkalu, mistä sä puhut, niin se on tosi oivallinen, koska elämällähän on niinku tapana tuoda meidän eteen erilaisia haasteita, ja siinä on niin merkittävää se, että miten me niihin suhtaudutaan niihin haasteisiin. kyllä, niin Että on. muserrutaanko me ja mennäänkö me semmoisen, niin että aina mulle käy näin, tai elämä olisi kunnossa, jos niin tämä tuo ja tämä näin, niin toimisi minun haluamallani tavalla. Joo, kyllä. Mutta silloin, kun meillä on tämä työkalu käytössä, niin silloin se muistuttaa tavallaan siitä, että mitä mä tarvitsen oikeasti tällä hetkellä. Ja sieltä Niin. tulee se rauhan tunne. Joo, se on totta, että siis sehän vapauttaa hirveästi, koska jos me voidaan huonosti ja meillä ei ole niin kuin tämmöistä ymmärrystä siitä, että mistä tämä huonovointisuus nyt johtuu, tai mikä on niin kuin se, joka tekee sen, että mä en ole tyytyväinen niin kuin mun parisuhteessani, niin silloinhan mulla ei ole tämä keinoa niin kuin lähteä tekemään oikein mitään, vaan sittenhän mä mieluummin ajattelen sillä lailla, että no se johtuu siitä, että kun tuo toinen on niin kuin huono tolla ja tolla tavalla, että hän tekee väärin, toimii väärin ja sillä ei ole riittävän hyvä jollakin tavalla niin mulle. Sehän tukee tämän tyyppistä ajattelua, joka on ihan hölynpölyajattelua. Eli toisin sanoen niin kun, nyt annetaan niin kun työkalun mahdollisuus siihen, että hei, että no katsokaa mikä siellä on nyt, niin kuin, joka hiertää. Ja lähtekää tekemään jotakin tälle niin, ettei se hierrä enää. Koska tämähän Aivan, on täysin mahdollista ja tehtävissä olevaa. kyllä. Joo, tämä on maailmaa mullistava.
Tämä on ihan oikeasti väline, niin kuin jolla pystytään muuttamaan maailma ihan erinäköiseksi. Mitä enemmän vaan saadaan ihmiset niin tajumaan sen ja ottamaan sen käyttöön. Ja tiedätkö, Perjo, mikä on kaikkein suurin ongelma siinä, minkä takia tämä ei nyt ole jo aikoja sitten otettu käyttöön ja oikein räjähtänyt niin kuin kaikkien tietoisuuteen? Niin. Se on ainoastaan kato se, että koska me elämä nyt on tehnyt tämän niin kuin meille sillä lailla, että me ei pystytä suoraan näkemään, havainnoimaan, mikä tarve meillä on kullakin. Niin. Tämä on yksinkertainen juttu. Sen takia nämä tarpeet niin kuin on jäänyt tuollain sivulle. Me ei oikein niin kuin olla koskaan keskittynyt siihen muuta kuin sanotaan 15 minuuttia, puoli tuntia. Me ollaan opiskeltu Maslow'n tarvehierarkiaa ja sitten me luullaan, että me tiedetään kaikki tarpeista. Ja me ei tiedetä yhtään mitään niistä. Niinpä. Osataan nimetä muutama, mutta ei sen tarkemmin. Ja nyt on kaikki välineet siihen, että nyt me voidaan muuttaa kaikki tämä ihan erilaiseksi. Niin se on niin kuin musta ihan se on huima niin kuin tämä näkymä eteenpäin. Että me tarvitaan vaan saada niin kuin jollakin tavalla tämä ulos ihmisille niin, että ne oikeasti tajuus, mistä tässä on kysymys. Ajattele, Pirjo, meillä on niin kuin avaimet tämmöiselle hyvälle elämälle, joka ei ole millään tavalla konstikas. Se on aivan, niin kuin, aivan tehtävissä kenen tahansa kanssa. Se on kyllä just näin. Ja se on niinkö, just ihmiselle, joka kokee, että on niinkö jotenkin monen summan alla musertuneena, että kokee niinkö toivottomuutta omasta tilanteestaan. Ehkä se on just nimenomaan se parisuhde siellä, että joka sakkaa ja niin kuin voi olla, että ihmisellä itsellä voisi ollakin halua pelastaa se parisuhde, mutta tuntuu, että toinen ei ole samaa mieltä. Tai sitten, että uupuu sen toisen vaatimusten alle tai mitä ikinä onkaan, mutta siellä on aina se, että asiat olisi paremmin, jos tuo toinen vaan käsittäisi ne mun näkökulman kautta. Joo, se on Jos tämmöinen rakas kanssakulkija, niin sulla siellä on se ajatus, niin hyppäähän jommankumman meidän kyytiin, niin kerrotaan ja autetaan sua mielellään näkemään se sun elämä toisella tavalla, mikä lisää sitä rauhan tunnetta ja sitä kautta tuo sitä onnellistumista rauhallistaen sut, koska mä niin tykkään tuosta rauhallistaa sanasta, koska se on niin kuvaava. Joo, se on kyllä totta. Ja Joo. kato, kun monessa parisuhteessahan on vielä tämmöinen juttu, että koska siellähän on toinen on yleensä, niin kuin mitä mä kutsun kuumakalleksi, joka suuttuu herkästi. Ja tiedätkö, kun sanotaan nyt, että esimerkiksi, että mies on se, joka nyt on kuumakalle, usein se onkin kyllä sillä tavalla, mutta ei aina. Niin kun mä ajattelen niin kuin tätä naisen sitten niin kuin aviopuolison tilannetta, niin hän joutuu olemaan koko aika varuillaan, koska hän ei voi tietää, että mistä pienestä yksityiskohdasta yhtäkkiä niin kuin mies suuttui tai raivostuu ihan kauheasti. Se on niin kuin aivan hirveä niin kuin elämä, että koko aika pitää olla niin kuin varuillaan, että pitää olla kauhean varuillaan, että ei saa tehdä nyt tuolla, ettei vaan isä niin kuin suutu ja sillä Ai äiti. tai äiti, joo, kyllä se voi olla isä tai äiti. Et siinä suhteessa ei nyt ole varmaan niin kuin mitään oleellista eroa, vaan voi olla ihan kumminpäin vaan. Mutta no en mä tiedä siis, tämä mitä sä sanoit tuossa aikaisemmin, niin kuin, että tämmöinen perusrauha, että mä en tarvitse hötkyillä yhtään mihinkään suuntaan ja mä voin olla täysin luottavainen, mä en tarvitse olla yhtään varuillaan. Nämä on niin kuin mun mielestäni tärkeitä niin kuin tämmöisessä hyvässä elämässä. Että mä voin luottaa siihen, että seuraavassa hetkessä ei ole yhtäkkiä raivo päällä. Mutta jos mä en voi luottaa siihen, niin voi mikä kauhea elämä sellaisi.
Ja tapaan kuitenkin niin kuin hyvin usein ihmisiä, joilla on juuri tämmöinen ongelma. Kyllä, näin on. Ja sitten se, että kun nyt on puhuttu Lars sun kanssa paljon siitä niin, että tavallaan, että ihmisille, jotka ajattelee sillä lailla, että elämä olisi ihan toisenlainen, jos toi toinen muuttuisi ja näkisi asiat mun tavalla. Mutta tämä on yhtä lailla myös semmoisille ihmisille, jotka syyttää itseään kaikesta. Koska ei se, niinku, se syypään etsiminen muista tai itsestään, niin se ei koskaan johda mihinkään hyvään. Ei koskaan johda mihinkään. Se vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Joo. Se on ihan totta. Ja yksi juttu tässä olisi kanssa varmaan kiinnostavaa sanoa, että monet varmaan ajattelee sitä nyt, että no kauanko tässä pitää nyt olla sitten tässä valmennuksessa ennen kuin tämä alkaa tehoamaan. No nythän tässä on valtavan suuria yksilöllisiä eroja. Eli kaikkein nopeimmat on niin semmoisia, että mä oon pitänyt tuommoisen parin tunnin niin kuin keskustelun ihmisen kanssa ja hän menee kotiin ja hän muuttaa asiat suoraan heti siinä paikassa. Niin kuin ei tietenkään, että se olisi nyt ihan täydellisesti niin kuin saatu omaksuttu tämmöinen tarvekeskeinen ajattelu, mutta siltä osin, että alkaa muutoksia tapahtuu heti, niin mulla on esimerkkiä kyllä siitä, että tällä käy. Tyypillisesti, kun tehtäisiin tämmöinen niin kuin valmennus, niin siinä olisi niin kuin hyvä olla se sillä lailla, että ensinnäkin opetellaan niin kuin tämä tarveasia niin kuin aika perusteellisesti. No siihen menee käytännössä mun mielestäni niin kuin kuukausi. Eli 4 kertaa tavataan puoliksi toista tunniksi. Ja sitten sen jälkeen aloitetaan tämä, että tähän on ollut teoriaa tämä alku, ja sitten me yritetään niin kuin saada se, että miten tämä teoria nyt muutetaan sitten käytännön toimintatavoiksi niin kuin siellä ihan omassa arjessa. Niin sitten me otetaan toinen kuukausi siihen päälle, jossa me vaan harjoitellaan tätä, että miten eri haastavissa tilanteissa olisi voinut toimia, jos olisi ollut nyt tämä tarvekeskeinen ajattelu siinä koko aika niin kuin käytettävissä. Koska se ei riitä ihan vielä, että me älyllisesti ymmärretään se, niin useimmiten niin kuin me joudutaan niin kuin vähän treenaamaan sitä ja oikein miettimään yhdessä, että miten tämä nyt meni, että olisit voinut toimia tällä tavalla, niin tämähän olisi ollut niin kuin kerralla hoidettu. Ja toinen saa silloin siitä niin kuin sen mallin, että okei. Ja nyt kun tätä tehdään niin kuin sillä, että tavataan 4 kertaa ja siinä välissä niin kuin pariskunta on kirjoittanut ylös kaikki nämä tämmöiset tilanteet, jotka on koettu haastaviksi ja ei ole ehkä oikeasti osattu käsitellä sitä tilannetta. Jos osataan käsitellä sitä, niin sitähän ei tarvitse tietenkään keskustella sen kummempaa muuta kuin kertoa, että tuon homman me osattiin tehdä. Mutta siis tämä yleensä niin kuin riittää melkein kaikille siihen, että voi muuttaa elämänsä ihan kunnolla. Et jos nyt ajatellaan, että tässä kesäkuun alussa niin kun aloitetaan tämä, niin juhannukseen mennessä on jo suuria muutoksia tapahtunut. Ja sitten tätä vielä hiotaan tätä arjen toimintatapoja niin kuin sillä lailla, että menee vielä heinäkuun siihen. Niin sen jälkeen elokuussa niin ollaan eri tavalla valmiita ottamaan syksy vastaan. Että se olisi niin tämmöinen yleinen kaava sille, mikä tuntuu toimivan. Kyllä vain. Mutta kiitos Lars, oli niin siistiä saada sut tähän mun Onneni on olla -sarjaan keskustelemaan parisuhteista ja tarpeista ja tällä lailla. Onko sulla vielä jotain, mitä sä haluaisit terveisiä lähettää kaikille katsojille? No, mä haluaisin oikeastaan niin kuin vaan lähettää semmoiset terveiset, että ymmärtäkää, että te oikeasti osaatte tehdä ja voitte tehdä onnellisuuden ja hyvän elämän eteen aivan hirveän paljon. Ja varsinkin, jos te olette sellaisessa parisuhteessa, että teillä on hyvät puhevälit niin kuin toiseen kumppaniin ja hänkin ymmärtää että tämän asian samalla tavalla, niin silloin teillä on kaikki nämä edellytykset, että te tarvitsette vaan tämän tiedon, mitä tässä nyt sitten
me Pirjon kanssa niin kuin pystytään teille jakamaan niin sitten rupeatte vaan tekemään. Se on niin yksinkertaista. Se on, vaikka siis sä olisit semmoisessa tilanteessa, että tuntuu, että ei muuten päde mun tilanteessa, niin Joo, kyllä. kyllä pätee, kyllä on se. Mutta Kyllä siis pätee. Joo. tämä on tärkeä asia, niin kuin Pirjo, se, että niin kuin siinä pitää olla se tahtotila sieltä, Totta, niin. pariskunnan kummankin puolelta. Siis mä oon hirveän usein niin kuin mä oon törmännyt siihen, että naiset on yleensä ne, jotka innostuu näistä asioista hirveän paljon nopeammin kuin miehet. Ja sitten tulee kotiin ja sanoo, että kuule, nyt me mennään tämmöiseen juttuun, että mä oon niin kuin löytänyt tämmöisen. Niin mies sanoi, että kuule, mä en ikinä mene minnekään kallonkutistajalle. Ja jos hän niin kuin on kauhean vastaan sitä, niin sitten on vähän vaikea tilanne. Mm. Mutta myöskin yksin voi tulla tietenkin, ja jos sitten yksin pystyy viemään sen niin pitkälle, että itse käyttäytyy niissä haastavissa tilanteissa eri tavalla, ja mies niin kuin alkaa näkemään, että okei, että mulla ei olekaan enää niin kuin riitakumppania siinä mukana, niin vaikea se on niin kuin yksin sitten riidellä. Näinpä. Näihin sanoihin päätetään tämä tämänkertainen Onneni on olla -episodi. Kiitos paljon Lars ja kiitos paljon kaikille teille, jotka olitte kuulolla. Ja Kiitos. hei, jaa toki tämä video sellaiselle, jonka sä tiedät, että vois hyötyä tämän kuuntelusta ja katsomisesta. Kiitos paljon. Moi moi. Kiitos.